Kerros vähän missä ollaan ja mikä tilanne. Me ollaan täällä Torisen erkaannuttu tänne kohti Saimaa etukäteen vähän vaikea selkoista pusikkomaastoa, mutta me on aika hyvin tultu tossa majurin suunnistus auttanut. Hyvä kulkuttaa on ollut tää maasto. Niin on, mitä on laukien väli osuttu tosi kympillä ja moraali on korkealla. Kyllä täällä aika kylmä tuuli jo, huomaa, että nyt ensimmäistä valmiin. Siellä